paralyzed. A tear in the headlights from the start. From the start. You're my bittersweet heart, but you tear me apart. You're so cold. Whoa, whoa, whoa. You shake. Tired eyes, and everything we said we'd be, we just traded for a suit coat and a tie. I'm
Just a few more chains and I'll get away. Just a few more things I gotta get out my way. Nah, I'm never turning, never turning back. I know it sounds so bad. Ja hyvä nyt vasta huomata, että mulla on ollut striimiprogrammista ohjelmasta tuo mikki mutella. Tervetuloa takaisin striimiin. Ja tervetuloa kaikille, ketkä nyt tässä onkaan mukana. Tässä tosiaan ensimmäiset testit tuolta Restream.io:lla sekä Twitchiin että Tubeen. Katsotaan, mitä tästä tulee. Tuossa nyt pötköllään, tai pieninen pötköllään äkkäreillä, niin katsotaan saadaanko tässä minkälaista striimiä aikaiseksi. Sitä en osaa tosiaan sanoa, tässä ehkä tunteroinen saattaa olla aikaa. Niin, katsotaan mitä saadaan tehtyä ja otetaan loput tekemättä, jos ei onnistu. Tietysti jos kellä sattuu Twitchi olemaan, niin. Käykää Twitchissä pyörähtämässä ja kahtamassa, että onnistuuko tää streamitoiminta sinne.
Sen voisin noita koneen ääniä laskea. Tähän kärryy ei kyllä hyvin montaa tukkiansa kiinni. Koppiin sitten kun menee, niin äänet hiljenee aika reilusti. Käydään katsomassa, jos täältä löytyisi tukimyyntipaikka. Tämä mappi oli se mappi, jossa ei ollut kun hakkeelle myyntipaikka. Jos nyt en ihan väärin muista. Mitäs teillä muilla tämä päivä on nyt kulkeutunut? Jaa. Tuossa on ainakin joku paikka.
triggeri. Vähän pelkään, että nämä triggerit on tuota lannoitteen täyttöön, sitä kylmikoneen täyttöön. Tänne kokeilla. Mitä ne antaa? Ei näytä tämäkään siltä, että olisin voinut tänne. Tuollapa näyttää. Jaa, eipä ole puumyyntiä ollenkaan tässä mapissa. Taitaa olla vaan tuo Tästä tuli onkelma. Ei auta kun lakata kärri tohon ja lähtee hakemaan nuo tuolta kaupalta nuo ostetut tavarat. Siellä on hevosten hoitoon pikkasen ostettu tavaraa. Hänen nähtävästi muokata pikkasen tuota myyntipaikkaa. Siihen saa tuon puun myynnin, koska kehtaisi kaikkea haketta. Varsinkin kun hakkeen hinta on ihan minimissään.
taitaa olla kyllä olkien jättöpaikka. Joo. Jolloin tämä pitäisi mennä tonne seuraavaan. Näin. Täällä ei vedenottoa ollu. Sekin pitää meidän ostaa. Kato valmettimespäivää. Tuo olisi korjattavaa. Tässä on villat, elikkä se ei ollutkaan se. Tää on eläimet. Jonnekin pitäis puun myynti saada. Pitäis tehdä vaikka tähän lautapinoon ja siihen triggeri tai tohon noin lautapinoon ja triggeri. Koska ei puun myyntiä ole, vaan tämä hakkeen myynti. Voi mennä. Rahaa tuohonkaan. Hankalaks vetää. Mä oon pankkilainatkin jo otettu maksimiin, ei niitäkään saa. 500 tonnia. Voi nenä. Haarat muuten vaihtui Kvernelandeihin. Tuo pitäisi vielä näkyy uusia kuumiseltaan. Tuo terä. Mutta se olkoon siinä. Kauheista noille nuo eväät takasi laariin. Mitä niillä nyt on?
tuo hakkeen hinta on aika minimi. Vähän harmillinen. Ellei sitten rupeisi tekemään jotain hommia, että saisi sen 1500 kasaan. 14 olisi kanola harvesti. Siinäkin menee hetken aikaa, kun sen hoitaa. Kärrikin on tuolla. Ei sä auta, kun puottaa ne puut sinne ja lähtee kärri hakemaan. Tehdä täyteen vaikka haketta se ja käydä kuorma viemässä se. Jos 1000 litraa on 57, 1500 jaetaan niillä, 7 on, paljonko se tekeekään. Jaetaan, niillä 7 on 26,000 litraa, pitäisi käydä myymässä 3 täyttä kärillistä. Saisi sen 1500 kasaan. Juman kavita. Taitaa mennä editorin kautta joku puumyti triggeri tähän lisätä. Ei muu oikein nyt niinku tunnu loistavalta ajatukselta. Koska noin puut pitäis melkein saada myytyä. Isot lohkot, mutta nuo isot kannat, niin ne tuottaisi ihan kivasti massia. Kippiäkään nostaa, että olisi voinut kipata nuo puut pois. No voihan nenä. Tuosta puuttais noin 2 puuta pois siihen pulpinaan ja triggeri tähän.
vähän vaikea se olisi lisätä. Se ei oo, siellä on tuota Wood Cell Station. Kävi tuossa pyörähtämässä. Jaa. Sori, toi striimi on paikallaan. Mä etin tuota tiedostoista jotakin, millä katsotaanpas, jos tekis näin, ja otan tosta ton kuitin ja vaihdetaas tota toi näkymä käyttöön ja sen jälkeen
aukastaan tuolta. Oi kartta. Missäs täällä on kaikki? Tuolla on tuo. Profiili mediumiksi. Ei ihan niin paljon vaadi. Chillstream. Tää voiskin toimia. Otettais se noin päin. Milloin se olisi näin? Tässä tollaset pitäis toimia. Thank you.
Ei siellä stationi kuulu. Kuulu siellä stationi. Voisi olla mahdollista, että se jopa toimisikin noin. Mutta mun pitää nyt ottaa täältä tuo Maypole itessään talteen. Siirretään se tuonne. Ainakaan tuossa alaa kuulua mitään. Olisi viitannut tuon erroriin. To tie around my bed at night, I know I've lost the fight. To erase your face, my mind. Awake, a lie, you're staring up beyond the sky. Stationi. Sailing stationi on tuolta. Tämä olla sitten täällä kanssa. Onko tuo trigger node nytten? No one can blame you. No one can blame you.
Katsotaanpa uudestaan. Tutkia paremmin. Sitten näin. Tuosta DE-mapin. Thank you.
se, että näkyykö se näissä uusissa, jos... Koska näissä se ei välttämättä näy. Sitten, että pitääkö se nyt olla tuota esimerkiksi tuon. Periaatteessa, jos se pistäisi tällä. Thank you.
Sometimes I get tired of myself, and I feel like things won't be alright. Lonely, oh, sometimes I get lonely in your company, 'cause we are the same, you and me. What are we made of? What are we completely? Josko tää tästä alkaa selviämään, eli sen jälkeen mä voin ton poistaa. Tallentaa tämän. Kato Fortnite-päivään. Maypole kartassa ei ollut puitten myyntipaikkaa, joten mä nyt oon lisäämässä sitä. Eli samalla tässä streamissä tutkailen, että onko se mahdollista ja onnistuuko se. Koska mulla olisi puuta aika reilusti myydä, mutta kun sitä ei pysty myymään ilman puun myyntipaikkaa, jota tässä kartassa ei ole. Elikkä täällä on Spinneri on, ainakin tossa niin tyhjitty alue. Sitten tossa niin me otan elikkä maps DE ei kun place ei tossa. Sinne. Ei muu kun muu. Kyllä ohjaa. Station Saamio. Tämän kopioi tänne ja tekee tämän muutoksen tähän.
testi. Elikkä nyt siellä oli ainakin uudessa pelissä se. Ja jos me nytten lataan tämän, niin tajuaako se, että sieltä on poistettu puita ja se puumyyntipaikka on lisätty siihen. Mä kahtoo ne itemsiä savekamesta. On poistuneet, mutta niinku maanmuutoksia ei ole. Sellpointtia ei ole. Joten... Sovikamme kakkosen. Tems. Toi. Pitäis vaihtaa sitten savekamme kympin itemsien. Se on jonkun kokeiltunut tehtävä se. Olis se ihan kiva. Pikainen testi tästä savekamme kympistä ja... Sitten jos tämä näyttää... Trickeri olisi siinä, niin... Vois alkaa lopetella tätä striimiä. Koska tää nyt on saatu tehtyä siihen tilanteeseen. Kyllä. Näin. 3 tonnia puista. Kiitos, mamma. Minä saisin puitten myyntipaikan tähän. Puitten myynnistä 3 tonnia. 700 ja... Kyllä pitää muuten vielä muistissa ostaa tämä... Vesitankki tänne farmille, muista missä se farmi on. Tästä nyt puuttuu jostain syystä puu. Tostakin puuttuu muuten puu. Jostain täältä.
tää pitää tutkia vielä jossain vaiheessa. En omista tätä maata. En omista tätäkään maata. Tuo puu on muuten... Ei hitsi. Tottakai se on, kato tota... Ne puut mitä mä poistin muuttu ID:nä. Tää puu ID:t muuttu siten, että ne... Hyppäs. Hetkinen. Täältä poistin kaksi puuta, niin ne puu ID:t hyppäs ja... Samalle farmille kasvo kaksi puuta. Ja tämä periaatteessa hyppäs tuonne ja tämä puu hyppäs tohon ja tämä puu hyppäs tänne. Tää toisinpäin, mutta joo. Lovi. Tuota hirusti vei kyllä rahaa. Tää nyt on samalta tuo. Vieläkin me saan tämän tänne laitettua. Down for real, yeah. For 24 hours, I
Näin. Tää pitää vielä jossain vaiheessa koittaa jolla admilla korjata tai muuta. Mutta se olisi valmis. Kiitoksia tämmöisestä. Ja vaihdetaan se tohon, niin kiittää striimistä ja katsellaan taas jossain vaiheessa uudestaan. Kiitoksia, hei!